kun mä oon ollut teidän ikäinen, niin mä oon ollut tämän näköinen. No en kyllä usko. Et kyllä ole. No niin, mä toin pokekortin. Mullakin on noita. Onko se arvokas? Mullakin. Mä en tiedä, onko se arvokas, tää on mulle arvokas. Kaikkien lasten ja nuorten pitäisi tarpeeksi lukea, joten mä otin kirjan mukaan. Tää itse asiassa tää kyseinen kirja on kirja, jonka luin eilen illalla mun tytölle iltasaduksi. Me ollaan niin monesta asiasta, kun politiikassa aina vähän ollaan eri mieltä, siksi meillä on eri puolueita. Ja seuraavissa vaaleissa onkin vähän kyse siitä, että valitaanko se meidän linja, se kokoomuksen linja, vai se sosiaalidemokraattien linja. Väinö. Oletko jo ihan varma, että sinusta tulee uusi pääministeri? Ei siitä voi olla varma. Kaikissa puolueissa on varmasti hyviä asioita ja kaikki toivottavasti haluaa parantaa tämän maan asioita, mutta kaikki lähestyy niitä asioita vähän eri kantilta. Onko pääministerinä oleminen sun mielestä hauskaa tai kivaa? No en kyllä kuvaisi pääministerin tehtävää ensisijassa hauskaksi tai kivaksi. Itse asiassa se on kaikkea muuta. Se on tosi rankka homma, mutta siitä kuitenkin saa tosi paljon, koska pääsee vaikuttamaan niin moniin asioihin. Me ollaan se puolue, joka miettii, että mistä me saadaan lisää tuloja. Ja siksi me halutaan tehdä sellaisia uudistuksia, että meillä olisi Suomessa enemmän työpaikkoja ihmisille, niistä saisi parempaa palkkaa. Jos me saadaan lisää tuloja, niin meidän ei tarvitse miettiä niin paljon niitä leikkaamisia. Mä en tiedä, onko teille kaikille selvää, että mitä tarkoittaa, kun puhutaan politiikassa oikeistosta ja vasemmistosta. Se on semmoinen jaottelu joka tapauksessa, joka nykypäivänä ei kaikissa asioissa ole enää kauhean oleellinen. Esimerkiksi minun puolueeni niin ei oikein mahdu sille akselille. Mä jännittää ihan hulluna. Mä oon todella kilpailuhenkinen, kuten mä aikaisemmin sanoin. Joten saanko mä yhtään koriin?